Hello! Mä oon Pakpa ja tän pelin nimi on Sairades. En tiedä mitä meinaa suomeksi, jos sitä mietitte, mutta tässä on tällainen hurmaava... Aha! Mitä? Voin vetää näitä sellaisia. Oh my god! Okay, this is creepy deepy. Okay, tämä on pelottava. I'm so sorry, man. Eli mun pitää rakentaa asioista, mitä on tarjolla, niin tuoleja. Aha, eli mun pitää, ennen kuin mut niinku annetaan millekään asiakkaalle, mun pitää rakentaa hänelle tuoli ja todistaa, että olen valmis. Okei, eli kun mä saan se tuoli valmiiksi, sit sä voi testata ja sitten muistakaa enää Matti, niin kun toi mieskin näyttää peukuillansa ja tilata kanavalle, että kello päälle ja seurata Instagramissa. Ja nyt mennään tekemään tuoleja. Noin. Mä voisin laittaa tähän autot tähän. Näin. Sitten vähän vessapaperia. Niinku noin. Noin. Pitähän tässä tuolissa nyt vessapaperi olla, of course. Tossa voisi olla kananmunakenno. Ja tossa noin. Ja sitten tänne päälle tulee noin. Ja näin. Okei. Okay. Tässä tulee aika iso tästä tuolista. Ei, tämän tuolin ideana on niinku, siinä voi istua vähän monella eri tasanteella. Ja sit siinä on myös kaktuksia, niinku of course, pitää tää kaktuksia olla. Mikä tuoli se on ilman kaktuksia? Ja sitten me oltaan ne tuolin selkänoja. No, tuolin selkänoja on... Okei, se on sitten tossa noin. Noin. Mitenkäs mä saan tuon miehen nytten toimimaan? Testaa! Aa, se meni rikki! Hey dude! Hänellä meni selkää kaikki rikki. Okei, koittaa uudelleen. Eli miten mä saan nää niinku kiinni toisiinsa nää jutut? Niinku nyt on se probleema. Ei se jalka meisi tohon. Noin. Ja sitten ideanahan olisi, että tää tuoli ei saa kaatua. Joten tohon tulee tommonen. Ja tämä voisi mennä vaikka tää vihko tähän taakse tasapainottelemaan tota. Ja sitten tää kaktus on tossa noin. Kokeillaanpas nytten. Nyt se pysyy Se olisi pysynyt pystyssä, jos tuo mies ei kävelisi mun tuolin päälle. Noin. Nämä kananmunat tulevat pitämään sen tuolin pystyssä. Tästä tulee tällainen kananmunatuoli, että jos te tuen nälkä, te voitte vaan ottaa kananmunia sieltä tuolin alta. Sillä niinku ham nam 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 nam, you know. Ja sitten tässä voisi olla tällainen kiva kaktus kanssa, niinku tässä näin, niinku miksei. Sitten siinä voisi olla vaikka jotain lukemistakin, niinku kirja siihen, niin ja kokeillaanpas tätä. Oh my god. Okei, melkein. Ei lisää kananmunia tänne taakse, niin me saadaan se pysymään pystyssä ja mies ei kaadu. Noin, tässä tulee kananmuna selkänoja. Noin, ja sitten tää keilapallo tulee tää taakse. Noin, kokeillaanpa uudelleen. Älä kaada sitä tuolia. Hän tipahti silti. Really? Tämän tuolin tekeminen on aivan impossible, kokeillaan uudelleen. Noin. Älä please taas kaadu. Minä tykkään sitä, että kaadut. Pysy pystyssä! Oh no! Hän löi päänsä. So sad story. Lisää eggejä. Nyt jos ei se pysy pystyssä, niin kukaan ei pysy pystyssä. Pysy pystyssä! Tääni! Arius Sirius, kuka sun käskee niinku ruveta menemään tulee hyytelömäisesti niinku siinä tuolilla? Istu siinä niinku normaalit ihmiset. Noin. Mun kananmunat tuolia ei saa vähätellä. Se on hyvä tuoli. Se pysyy. Jee! Sieltä tuli on tosi kallis, mutta se kuitenkin onnistui. Next level! Hippipurei, I did it! Mitäs sinä? Beatrix! Melkein minä. Koska mun nimi on Beata ja ton nimi on Beatrix. Hän haluaa tyylikkään tuolin. Eli hän menee istumaan tuohon kohtaan, mutta rakentaa hän tyylikäs tuoli. Mitä tää on? Kultaa.
Mitäs mä laitan viinilaseja niinku näin? Aika kalliita viinilaseja. Noin. Se ei kyllä todellakaan mennyt siihen päälle, mutta ihan miten vaan, laitan toi tuonne noin. Jos toi menee, no hetkonen. Tää menee aivan väärään kohtaan, toi naisen pylly ei edes mene tähän kohtaan. Ja sit mä ajattelin, että tähän tulee niinku semmoinen toinenkin kerros vielä laseja. Niinku of course, tän piti olla fancy tuoli. Ja tää lukee objektiivissa. Joo, minä en pysty. I can't. Mä haluaisin ottaa tän kultaharkkoja. Ai, miten kallista. Entä tämä timantti? Diamond. Tää diamond voi olla täällä alla silleen, kukaan ei näe sitä. Mä en sitä kultaharkkoa sinne, minne mulla ei ole varaa. Niin, että mä en saa kultaharkkoa sinne, minne mä haluan, koska mulla ei olisi varaa laittaa sitä. Kokeillaanpa tätä tuolia. Kauheaa tuolia. Miksi menet tommoseen räsynukkena siihen? Niin kun se on se isoin kysymys. Kuka menee istumaan noin omituista? Hän ei halunnut sitä. Okei, tää mun lasituolini. Sitten tässä on käsinoja. Tai niinku käsinoja, että ne on näitä viinipulloja. Tai mitä ikinä onkaan, en tiedä. Nää kaksitukset antaa semmosen epämukavan olon, että jos sä nojaat liikaa, niin ottaa kipeää, you know. Näin. Ja kokeillaanpa nytte. Siinä on sun kaunis tuoli. Istu siihen. Okei, hän löi päänsä. Really? Mitä jos tänne laitetaan vessapaperirullia, niin se ei ota kipeää, kun hän lyö päänsä. Ja toi on maailman rumin tuoli. Kokeillaanpas nytte. No niin, siinä on sun tuoli. Onko se hyvä? Hän löi silti päänsä. Really? Olisiko nyt tarpeeksi korkea tuolle naiselle, ettei hän taas tee sitä kauheaa? Noni. Ai, hänen typerä kettunsa tipahti alas. Really? Toi tyhmä kettu tipahti alas, mutta se pitää... Tänne pitää laittaa tällaisia varotoimia, kokeillaanpa uudelleen. Älä tiputa sitä sun kettua senää. Noni, ei. Ei, nyt pitää laittaa tälle puolelle. No okei, tännekin tulee näitä. Noin! Nyt ei enää tapahdu mitään. Okei. Noni, kettu löi päänsä vai mikä minkki toi on? Muuten hyvä, mutta minkki löi päänsä. Olisiko tossa sitten suoja, ettei minkki lyö päätänsä, niinku really? Olisiko nyt sitten? Nyt! Oi! Mun kauhea tuolini onnistui. Kattokaa, miten happy hän on. Että sä oot minun peppuni, kun toi kaktus pistää häntä takapuoleen. Okei. Okay. Kuka haluaisi mut heidän tuolinsa suunnittelijaksi? Ei varmaan kovin moni, en edes minä. Mut okei, tää on GGC-demo, alright. No minä tykkäsin siitä. Saanko mä venytää teidän naama? En. Miksei naisen naama? Mä saan venytää sen naisen. Oi nainen, minä saan venytää naamaasi. I'm so happy. Okei, tää on ehkä tämän pelin parhain osuus tämä vai? Mikä tää mode on? Jos mä otan tämän. Täällä on creative mode. Creative mode on yhtä kuin loputtomasti näitä. Niinku mania tälle, okei. Nyt mä teen tälle naiselle niin kauniin tuolin, ettei hän tule ikinä haluamaan mitään muuta tuolia. Niinku tää tuoli, tää tulee olemaan teidänkin unelmatuoli. Let me say that. Eli tää voisi olla kokonaan tätä materiaalia. Noin. Noin. Ja näin. Tää on super vaikeaa. Tää niinku... Huomaa, että tää peli on kehitysvaiheessa, koska tässä on super vaikea ohjata näitä asioita. Niinku, että se on ihanaa, että se on tällaiset vetoliikehdinnät ja tällaiset. Mutta samalla se on myös super vaikeaa. Ei, tää on vähän tällainen laajempi tuoli, että tää, niinku, tää on tosi matala. Ja tää tuoli menee rikki sitten, kun te hyrpitte näitä alkoholeja, toisin sanoen. Jos te juotte, niin tämä tuoli tuhoutuu pikkuhiljaa. Näyttää hyvältä sitten, of course, kaktuksia, koska kaktukset ovat is the best. Ja sitten pitähän teillä olla näitä laseja täällä. Niinku tässä on muutama lasi, että voi niinku tarjota vieraille, vaikka vieraat eivät pääsekään istumaan tähän. Ja sitten, koska pitää olla hieno lady tai hieno manny moo, tai oikeastaan nyt, että on lady tämä nainen, niin mä nyt puhun lady-jutuista.
koska pitää olla hieno lady, niin täällä on tässä hienoja koristeita ja tälleen. Ja sitten tää on vähän arvokkaampaa, niinku täällä on kultaharkkoja, niinku sille, että ei ole mikään köyhä tuoli. Tämä tuoli maksaa maltaita. Tai niinku mä sanoin, tämä tuoli maksaa 5 €. Hehe. No, olisiko siinä tämmönen kiva tuoli? Katsotaanpas, miten tää toimii. Sä melkein rikoit sen sillä ovella. No istuppa nyt siihen. Did you like it? Do you like it, girl? Hän näyttäis tykkäävän siitä. Ja se on täydellinen. Hän tykkää siitä. I like it too. Hyvä, että tykkäät. Sä näytät nauttivan siitä tuolista itseasiassa vähän liikaakin. Täällä on next level. Meinaaks tää nyt sitä, että okei. Mitäs mä koitan tolle miehelle? Tälle miehelle on vaikea keksiä tuolia. Olisiko se vaan sitten tällä yksinkertainen kiva? Sori mies, mä en oo sulle niin mukava kuin tolle naiselle. Toi nainen saa oikein supertuolin. Sä saat tällaisen piikikkään tällaisen, niinku, että pysyy hereillä toimistotöissä tuolin. Oh my god. Kumman tuolin te valitsisitte? Siinä on sun tuoli. Do you like it? Oi, oi, oi. Älä lyö sitä päätä. Oh, melkein löi päässä. Onnistui jo korkea toi tuoli, mutta se... Oh, tuo tuoli oli täydellinen. Mutta okei, okay, mulle kelpaa toi. Eli, joo, en tiedä. Tää on hauska peli, harmi, että se on niin vähän asiakkaita. Ois on kiva, että se on enemmän asiakkaita. Ja mikä parasta? Tämä. Parasta tässä pelissä on tämä, kun voi tätä naamaa säätää. Niin kuin, why? Miksi se on tingsy wingsit on niin... Okei, okay, nyt näytti pelottavalta. Joo, ehkä mä lopetan tähän. Totta tykkäsitte, muistakaa painaa moti, muistakaa painaa tilausta. Ja tältä erää se olisi moikka!